palloa linjan taakse, Lappalainen. Nyt on tilaa, Lappalainen! Vateen löytää hyvin Lappalaisen. Lappalainen lähtee laukomaan! Tänään kahdella yhtä vastaa Lappalainen. Arnaldo vastaa Vilmunen. Arnaldo! Näitä se ristipallo. Ja siinä Lappalainen ristää näin päältä ja sitten on vaikeuksissa Nunes ja ei mene! Lappalainen nätisti pallon haltuun ja Lindman nostaa ja pallo menee, se on tolpassa. Lappalainen Lindman, tämä akseli lähtee jälleen, tullaan nopeasti. Lappalainen laukoo ja laukoo pallon verkkoon. Kannattajat. Sen verran näytti vilpoinen olevan, mutta jospa se voitto lämmittää. Nyt on Alexander Kokkoon paikka! Lappalainen. Lähteekö Lappalainen laukomaan? Tila olisi ja sieltä lähtee, mutta yli menee. Lisäaika on pelattu. Lappalainen riistää pallon. Siskanski ulkona maalista. Lappalainen yksin läpi. Pitkä palloa linjan taakse. Sitten Lappalainen. Lappalainen lähtee sijoittamaan! Virtanen avaa lyhyellä Pitkäselle. Virtaselta Hazardi pallo. Lappalainen tasoittaa! Tuo miehen pelaaminen. Ja nyt tulee sitten Lappalainen. Antaa Lingmanille ja Lingman pistää pallon pömpeliin. Ja näin Lepolla yllätetään taas. Ja syöttöihin pääsee Järvenpää väliin. Lingman jatkaa ulkosyrjällä ja nyt on Lappalaisen paikka ja Lappalaisen kuiva kausi. Se päättyy!